Nyt ollaan Stilcombin särmäysosastolla. Meillä on tässä 5 särmäyspuristinta ja uusin 4-metrinen Safani on tässä lähimpänä. Mitä oot, Sami, tykännyt koneen ominaisuuksista? Tää on erittäin nopea ja tarkka kone sekä tää pompeeraus on tosi hyvä. Sen kyllä huomaa varsinkin pitkissä kappaleissa. Laatu on erinomainen. Kyllä. Täällä on Stilcombin taivutusautomaatti ja Daniel on meidän taivutusautomaattispesialisti. Mikä, Daniel, tämän koneen parhaat ominaisuudet on? Mä voisin sanoa, että se on tehokas, se on monipuolinen ja se on tarkka. No mitä kaikkia käytännössä me on tehty? Pieniä saranoita esimerkiksi. Erittäin pieni radius tehdään monella iskulla. Eli saa saranat samaan kappaleessa. Kyllä. Ja myöskin esimerkiksi isoradiuksilla. Kyllä. Iso säte. Entä litistykset? Litistys on helppo tehdä. Me tehdään samalla työkalulla ilman vaihtoa ja ne voi ohjelmoida eri pituudella ja paksuudella. Automaattisesti kone tekee. Ihan automaattisesti. Ja se on 4 sekunnin työvaihto ja tarkoittaa, että sä voit ajaa erilaisia yksittäistuotteita peräkkäin. Se on kyllä huikeaa.